Hei kaikki! Mä tää! Tässä on video! Tää pean Overcooked! Tää on tehty uniitystä. Sä tiedät, että on hyvä peli. Hei kaikki, mä tää tässä on... Hei kaikki, missä kiirepiin tää tässä on video? Tää pean Overcooked! Jota on pekä tylsä kokouspeli, jossa kokataan ruokaa. Joo, älkää... Mennään campaign. Ja mä oon kyllä pelannut campaignin mun yhden pelikaverin kanssa. Mä en aio sanoa sen nimeen, koska... Joo. Mä en pelata pitkään aikaan. Mä pelataan yksin. Ja joo, mä oonks hommiin? Mikäläs paikassa voisin ottaa? Meillä on yksi tähtiin, okei? Kaverin kanssa kaksi pelaajalla tämä peli on jo aika vaikuttu. Yksi pelaaja. Tämä peli ei ole tosi vaikea. Okei, mä otan tuon jätkän. Mä otan vaan tuon. Tässä on toinen minä. Mun pitäisi ottaa, okei. Okei, missä tomat? Missä tuo ruo jutut ovat? Okei, mennään pöytä tappia pitkä aikaan. Tää menee kauan. Oh my god! Mä kirjoitan! Okei, boom! Ja toinen. Jos pitää koko ajan ruokaa ja tehdä, antaa se asiakkaalle. Ja tässä on aika, kuinka kauan pitää tehdä. Pitäisi niinku tehdä niin paljon, pitää saada niin paljon ruokaa ihmisillä kuin pystyy. Jos ei anna ne ihmiset ruokaa ajoissa. Sä menetät pisteitä. Jos menetät pisteitä, sun score tulee pahemmaksi. Tää on score ja sen takia on tää 3 tähteä. Ja paremmin tekee vielä enemmän ajoissa tekee tämän. Vielä paremmat pistet tulee. Ja mä oon täällä yksin, mun lapuri täällä vaan on. Mun lapuri vaan tuolla seisomassa, okei? Mun lapuri on liian laiskaa. Okei, mun apuri on vaan liian laiska tähän hommaan. Come on! Tuo jo Ja tää peli voi olla aika rasittavaa. Tää on sellainen vaikea peli, joka pitää olla rasittavaa, kun se on tehty rasittavaksi. Valmiiksi! Täällä on paljon juttu, mitä pitää tehdä! Asiakkaat odottaa! No niin. Ja pitää tehdä tiskitkin. Tää niin paljon juttu, mitä pitää tehdä, mitä pitää tehdä. Tää on helpompi, jos täällä on jotain 2 pelaajaa, ja vielä helpompi, kun tää on 4. Mut kun on yksin, pitää tehdä tää hyvin. Mä teen aika hyvin, mennä vielä pisteitä. Mutta se kohta muuttuu. Come on. Te haluu tietää, mitä tapahtuu, jos se huutomerkki niinku... Se ruoka polttuu, se tulee liian kovaksi. Tää menee liian kauan! Ja mä menetän pisteitä tässä. Mä en pysty katsoa! Boom! Mä just tein sen!
Okei, mä jo vaan tehdä, tämä juttu nytten. Koska ei kannata tehdä tuo juttu, koska ei, sitä ei vaan kannata. Okei. Mä mietin, että... Nyt musiikki muuttuu, koska se tarkoittaa, että... Aika loppuu pian! Oh god! Come on, mene! Oh god! 2 sekuntia! 8 sekuntia! Oh juu! Okei, mä sain 54 pontsia. 1 tähti! Joku tää peli on rostaa, tää peli on vaikea ja täällä voi saa tulipalon. Mutta mä en halua olla tylsä ihmeen, joka ottaa... Miks mä oon jumissa? Mä en halua, niinku, tää on rasittavaa. Ja jos tää peli osaa tarpeeksi peukkuu, niinku 3 peukkua, mä en oo sit enää päätä joku perheenjäsenen kanssa. Tässä tää on yksi paikka. Mikä paikka? Voisimme mennä? Joo, tää paikka on hyvä. Mä en oo tää jätkä nytten. Mun peppu kuttaa. Joo, nice. Ai tossa mua puri. Niin kun ajattelee, en voi liikkua. No niin. Mutta jos te... Joo, toi raskis teki, jos te... Nuu! Mä unoin, mitä voi vaihtaa. Okei. Mä miten mä otan sen tomatin? Joo, mä otan sen tomatin. Tuossa tapauksessa tomatti. Hukka! Okei, nyt jutut vaihtuvat. Tää liikkuu täältä. Mä unoin, mitä tää toimii. Onkaan. Ja ole hyvä. Heti mä voin vaan... Mä niin tyhmä. Mä oon joskus aika tyhmä kai. Boom. Mä menen hakee täältä. Ja tossa on Fanstickster. Joka on... Oh no! Oh god! Joo, mate! Hei, mate, miksi tuo haisee tulta? Hei, tää on kaikki hyvin. Tää ei toimi, tää taitaa on vanhaa. Mä en pysty laittamaan sitä sinne. Tää on taas kun tää mate. Oukaa, se liikkui taas. Mä en tajaa tarvita sitä. Mate, ole hyvä, ole. Kato, mate, taas kun mä tämän... Tää, mä en taas tätä. Jos tietää, tekee tää lähti. Kato, mate, sammui. Kaikki hyvin. No niin, nyt me laitetaan se vaan lautaseen. Missä lautaset ovat? Aatko tuolla? Pitää heitä tää roskikseen. Tää on niin herkullinen tää ruoka. Nyt pitää heitä sen roskikseen. Oh my god. No mitä sua menee, mate? Huonosti. Yksi tulipallo ja sitten tulee toinen tulipallo. Mitä sua vaivaa? Tuli vaan yksi tulipallo höpsö. Se mun mielestä näytti kahdelta. Ja sama mit. No niin, ole hyvä. No niin. Mitä muuta pitää tehdä? Okei. Sä voisit tehdä 2 juttua samaan aikaan, niin vois. Sä oot hyvä kokki. Ja mä oon hyvä kokki. Sä toki mä sanon sulle, että sun pitää tehdä 2 juttua samaan aikaan. Okei, tässä on nämä. Haisitko tulta jossain? Minä? Ei. Sä taitaa olla sinä. Joo, sä taitaa. Sä taitaa olla meidän. Muuten tää on aika kiva leluttaa vaan vai mitä? Jep! Aukaa se liikkui! Tää on hyvä lelu. Miksi tää haisee tätä on tulta? Miksi tää on tuo kuvemmaksi? Mä en tiedä. Juoksi tuntuu, että tää on tulipalo. Hei, meidän fistkyter on... Okei, se on kunnossa. Katso, tulipalo ei oo paha juttu. Me voimme kokoata se tähän juttuun. Mikä tuo juttu edes on? Se ei edes kokkaannu. Tää juttu on huono. Tää tuli jo huono. Niinpä. Onks se mieltä tai tuntuuko, että mä teemme tämän ihan väärin? Mä teemme tämän ihan oikein. Katso tätä. Mä ehkä tykkää vielä kuumista ruuista. Katso tätä. Tää on herkullinen. Se on vähän se myöhässä, koska mä en tiedä minne pitää laittaa ne. Ei. Jaa. Pitääkö laittaa ne tonne? Knitting plate, okei. Okay. Otan sen lautasen. Ja voi kuulossa.
Jabba! Du musst gehen, Jabba! Du bist der Handy rein! Jabba! Muss ich gehen! Jabba! Jetzt kommt er auch wieder. Onko vielä tänne tuttu, kun tää oli jatkuvalta? Täällä viimekin puhut, hä? Hä? Tässä on sun Fikin Star! Ei mikä toi kutsuttukaan. Hei, mun mielestä mä tein hyvin, katso! Minä skurkit! Mä tein aika hyvin mun ehkä ollaan venetyö, eli oikeesti. Tuntuu hyvältä. Tää kertaa on mennyt meidän jääpaikalle. Mitä on vuoria? Tää kertaa on ollaan... Kissa! Tai onko se kettu? Se taitaa olla kissa. Ja onko se kissa? Kissut. Mutta kala? Tää on kala! Tää ei! Me löydettiin kalaa! Tää on meidän ruokamme! Oh, tää on meidän level siisti! Ui! Täällä on tää taukoa siitä, kun pelasin tätä. Ehkä 5 kuukautta sitten. Se on ollut kauan sitten, kun mä pelasin tätä. Noniä! Noin. Miksi tää on ihmisiä täällä? Kun oikeesti tää paikka on pingviineillä. Me annamme pingviineen luokaa ihmisille. Ups, väärä juttu. Noniin, me oksi. Paum. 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 Oh, tuo sivutta ihan siistiä! Siistiusefekti! Ah! Come on, pitääkö oikein tehdä näin? Läpi on itse luttu, pitää vaan tehdä noin. Pitää vaan leikata tämä. Chap, pikka! Mä oon 0 euroa. Mä oon 0 euroa. Mä tarvitsen enemmän rahaa. Se on kun mä odotan rahaa, niin mä vois. Se on kun mä odotan oisinä. Upea! Kauka! Aukka! Tää on niin vaikea, että tää jää on niin järjestettävä. Noni. Pöytissä. Kuka olisin vaan kalaa? Kuka syö kalaa edes? Yäk! Jos sä syöt kalaa, hyvä sinulle. Jos mä syön kalaa, huono minulle. Meit, tässä on sinun juttu. Tässä on sun ongelmatkin. Tää on sinun ongelma. Heippa meit! Voisiko mun kaveri hoitaa tuon likaisen? Aluksen. Noin. Ja koko tämän on niin, ja nyt me voisimme... Vaan! Tätä oikeesti ei hampparia. Au, Jabba! Ootko vielä edes tehnyt mitään edes? Jabba! Ja pomo tulee vihaseksi. Tässä on sun tuollainen likainen lautanen, Jabba. Me ollaan 2 laatosia! Bowmate, ole hyvä! Yritä mustaa pestää, no okei? Okay. Yritä pestää. No niin! Nice! Not job, bet. Hetki, se ei ole vielä valmis. No ei, nyt on valmista. No niin, nyt katsotaan meitä. Hyvä jäbää! Sä otit lautaset hyvin. Hyvä jäbää, mä oon ylpeä sinusta. Hua! Noi, mitä tää menee? Tää menee tänne. Boom. Tää on semmoja perunoita. Tää on sen peruna. Sorry mate. God, toi. Se oli pelottavaa. Pada pingong kingong tada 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 tingong tingong tada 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 dun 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 dun. Oh god, mate, äkki, mate! No! Hei, mä tein hyvin.
Miksi täytyy oikeesti? Mä luulen, että mä tein hyvin! Mä tein hyvin! Wow, tää peli on töykeä. What? Mä tein hyvin! Tää peli oli outo. Mä tein hyvin ja se tää peli on... Joskus pelit on vaan töykeä. Ei edes arvosta niitä pisteitä, joita mä teen niillä. Nyt tämä! Autoleveli! Mitä voisi olla? Voisi olla tää vanhus, jätkä. Vanhukset täällä nykyään on tosi hyviä kokkeja. Varmaan, mä en tiedä. Yo mate! Miten menee mä? Nyt pitää tehdä happari. Mä oon liian vanha tähän. Joo, mate. Mitä sun viikonloppu on mennyt? Siistiä. Ja joo, niin sitten Han tänne. Miten mate? Aletko mua jotain? Joo, mate! Mitä menee jäbä? Voi mate! Mate! Noooo! Se joka on... Siloika. Pau. Nais. Mate, ootko valmis siellä? Mate! Sun pitää arvostaa minua, okei? Okay? Kau, tomatti äkkiä, mate! Äkki, tomatit! No. Okei! Boom! Ensimmäinen deliver. Boom. Noin, mate. Yritetään tehdä sun hommasi. Ja älä sitten! Älä sitten pelästy, okei? Okay? Tuun, mate. Tuun antaa sulle... Puhtaa lautasia. Voi olla puhtaita. Oh, kiitos. Laitit se lattialle. Hyvä. Hyviä bakteereita. Ai, pff. Mä en unohtanut. Tehdä pitää, okei? Okay. Mä en unohtanut. Mate, miten sä päijät siellä? Kuostaa hyvältä? Mate? Hän varmaan pärjää. No niin, mä varmaan pitäisin, joo. Hei, mate! Sä teet toiseen vaan hyvä, mate! Mä oon ylpeä sinusta, ja mä oon ylpeä sinusta. Bow, mate, oot valmis? Kiitos. Se liha, mate, missä on liha? Mate, sä unohdit lihan taas. Meitä aina unohtaa, Elia, mate! Mitä sä... Mate, älä heitä tuo! Mate! Katso mitä sä teet, nyt meidän pitää odottaa kauemmin. Meidän pomo tulee vielä sieltä, sit hän antaa meidän kyytiä, niinku... Pam, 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 lyö meidän poskin. Mate! Ai jop, jos tippuu tai kuolee tässä, pitää odottaa pari sekuntia. Mate, mä oon pettynyt sinun. Sä oot niin pettymät. Oh my god, mate. Mä oon niin... Jatka sun töitä, älä epäonnistu, okei? Okay? Pom. Noni, bam. Ai joo. Mate, älä sä unohda. Sä epäonnistut sun työn. Pomo tulee vihaita niin kuin Hulk meitä vihaiseksi. Okei? Okay? Taistutko? Silloin kun me odotamme, mä voisin antaa pan tähän. Kan tähän. Sitten voisin antaa tan tähän. Sitten pan tähän. Sitten vaan hamppareita. Kuuleeko nää ihmiset niin töykeitä? Vaan hamppareita. Boom. Meitä oot valmis? Hyvä työtä, mate. Au, mate! Miksi piti lyödä mua? Se oli niin töykeetä, mate. Miksi et arvosta sun tiimiä? Tiimileisesi? Oikeesti. Mä en oo näin tomatti juttuja. Mate, miksi sä likkisit tuon tomaatin? Me emme tarvitse sitä vielä. Meitä on niin outo. Olin taulun. Kukkannut ready. Ouka! Mä en ole valmis! Hyvä. Me ehkä voimme tätä aloissamista. Mate, mä uskon sinut! Hyvä työtä, sotilas! Mate! Wow! Mikä looseri! Come on! No! Yksi ei ottaa! Näin, ainakin me saamme syötävää. Yksi tähti. Tämä on nyt tölkiä! Haluaa tämä... Tää peli on nyt töykeä. Oikeesti.
Oh, I guess. Oh my god. Mikä paikka on simottu tarkentaa? Joo, tätä tuli sieltä. Näitä tuli sieltä. Nää molli on veden paikassa. Kyllä se ottaa hyvältä. Mut miten tää voi ajan maassa? Mä en edes aja kysyä. Mikä tää paikka? Aijan se tuhti. Mutta joo, tää peli oli hauska pelata tänään, mä... Joo. Oh. Oh my god. Tää peli voi tuoda vaikeammat kontrollien kanssa. Tää on aika peukku, tää vieras tykkää sitten... Patkaa sitä harmaa peukkunappia, jos se muuttuu mustiksi esimerkiksi, niin sieltä laittaa peukku parissa punaista laatikkoa. Se muuttuu varmaksi, että tiellä on tullut Mr. Gamerin tiimiin. Mr. Gamer Finnin tiimiin. Mä olen Mr. Gamerita. Ja joo, mä olen Mr. Gamer Finn ja me nähdään ensi videolla. Heippa!